Kun määrittelemme, että työ on toisiaan tarvitsevien ihmisten vuorovaikutusta, niin siitä seuraa monta uutta haastetta. Olemme tottuneet, että työtoverimme ovat niitä ihmisiä, jotka ovat samaan aikaan samassa paikassa meidän kanssamme. Jos lähdemme siitä, että työn vaikeus koko ajan lisääntyy ja tarvitsemme aidosti toisten ihmisten tukea, täydentävää osaamista ja neuvoja, niin huomaamme yhä useammin, että ne ihmiset, joita todella tarvitsemme, eivät välttämättä ole samassa toimistossa, samassa tilassa, vaan he saattavat olla jopa toisessa maassa, ehkä jopa toisella mantereella. Tämä muuttaa käsityksemme työstä ja sen perusluonteesta. Eli työ, toisiaan tarvitsevuus, ei olekaan fyysistä vuorovaikutusta, vaan lähtökohtaisesti digitaalista.